joulussa ajatuksena on ehdottomasti on kyllä tärkeintä se, että ei paina tuolla pääpunaisena kaupasta toiseen, eikä niin kuin pohdi sitä, että Herran Jumala, mitä mä keksin sille ja sille lahjaksi ja miten, vaan että kyllä mun mielestä joulun perimmäinen tarkoitus on se, että koittaisi vetää henkeä ja ottaa huomioon lähimpänsä ja ylipäätään ihmiset. Inhimillisyys, ihmiset, rauha, peace and love and understanding. Sellaisia ihmisiä, jotka harkitsee, että pitäisikö hän osallistua tähän kampanjaan vai ei, niin mä lähetän sellaisia terveisiä sellaiselle ihmiselle, että katso peiliin. Mustajärven Patetassa terve. Minä olen joulukassikampanjan kummisetä ja minulla on tarjous, josta et voi kieltäytyä.